Arvatkaas, missä mä oon. Mä oon tämmöisessä puhelinkopissa täällä meidän avokonttorissa. Mä oon ollut tänään vähän semmoinen kurja juttu, kun mä olisin halunnut rekrytoida ainakin 10 ihmistä sieltä, ketkä haki meille viestinnän assariksi. Tänään mä oon joutunut soittaa aika monta ei-kiitos-puhelua. Mä soitan itse läpi ja annan palautetta kaikille ne mukaville ihmisille, ketä mä tapasin noissa haastatteluissa. Ja sitten muille lähtee tuosta HR:stä sähköpostia varmaan tänään tai huomenna. Kiitos kaikille, jotka haitte. Me löydettiin tosi huipputyyppi. Mulla ei häneltä lupaa kertoa hänen nimeään, niin mä en uskalla vielä paljastaa, kuka meidän viestinnän assari on, mutta varmaan tuutte jossain vaiheessa tutustumaan. Ja hei, meillä on nyt graafikon äitiysloman sijaisuus vielä auki maanantaihin asti hakuaikaa. Ihana työkaverini Laura jää äitiyslomalle. Ja nyt olisi paikka graafikolle. Tosi monipuolisia tehtäviä. Käykää katsomassa sieltä alkol.fi-sivulta lisätietoja. Moi moi!